Lähtö on hyväksytty ja autoa lähtee parhaiten seuraamaan toiselta radalta kakkonen. Holcomb Jet yrittää keulaan. Laukka numero 7 Decision Maker alussa jää hieman 9 Golan Dufour. Ensimmäisen karteeseen mentäessä kakkonen Holcomb Jet onnistuu ottamaan johtopaikan itselleen. Sitten tulee 3 Burps Victory toista rataa pitkin vauhdikkaasti eteenpäin. Kolmannella kiertää 5 Banderas B. 10 Lightning Stride on päässyt takarivistä numeron 3 Burps Victory perään. Ja sitten ajavat Ruotsin miehet kilpaa keskenään. Skoglund vastaan Wejersten ja Holcomb Jetillä ajetaan keulasta ainakin vielä. Puolikkaan kellotus 8-0. Ottakoma 0. 8.0 ja sitten saa Burps Victory haluamansa, etenee johtopaikalle, mutta vauhti oli huimaa, vauhti oli tuimaa ja kärki kaksikko pari 30 metriä karussa nyt muilta. Ykkönen Krebmatch on kolmantena, sitten tulee 10 Lightning Stride. Seuraavana toista rataa etenevä 4 Massimo Hoist, takanaan kolmannelta sinne pudottanut 5 Banderas B, lähinnä toista rataa numero 8 Ideal San Leandro, 9 Golan Dufour ja kaukana muista laukannut 7 Decision Maker. Ollaan 1000 metrin väliaikapisteellä ja kilometri jää taakse numeron 3 Burps Victory johtaessa 10.5. Tiukoma Fem, first 1000 meters 10.5. Viimeinen kierros vauhdissa. Toista rataa lähtee etenemään 4 Massimo Hoist. Vauhdikkaasti nyt numeron 3 Burps Victory ulkopuolelle. 5 Banderas B toisessa ulkona. Sitten toista rataa 8 Ideal San Leandro. 2 Holcomb Jet jatkaa johtavan takana. Sisällä 3 1 Krebmatch perässään sinne pudottanut 10 Lightning Stride. Tämä siis nyt 4 sisällä. Ja Massimo Hoist antaa painetta. Massimo Hoist ja Burps Victory ovat ottaneet tällä kaudella yhteen jo useammankin kerran. Miten käy tänään? Kääntyvätkö osat? Burps Victory nimiin 3 500 kellotus. Se on 12.5. Ja sitten lähdetään viimeiselle puolikkaalle. Burps Victory johtaa. Massimo Hoist ulkopuolella. Holcomb Jet on jäänyt johtavan takaa hevosen mitan. 5 Banderas B. Vaanii toisessa ulkona. Krebmatch on pussissa. Kolmatta koettaa 10 Lightning Stride, mutta Massimo Hoist aivan Burps Victory iholla. Banderas B on kolmantena. Lightning Stride tulee kovaa. Ja sitten maalisuora avautuu. Ruotsi vastaan Suomi, vastaan Italia. Burps Victory, Massimo Hoist. Banderas B tulee kolmatta ja Burps Victory kestää kaiken. Se on mahtava, mutta niin on myös Massimo Hoist. Se on toinen. Banderas B on kolmas. Daniel Wejersten ja Burps Victory! Viimeiset 500 metriä 09,5.